Arvoisat kuulijat, meille lapsille leikkiminen on paras tapa oppia asioita. Leikissä opimme jakamaan, odottamaan vuoroa, ottamaan kaikki mukaan leikkiin ja toimimaan toisten ihmisten kanssa. Leikissä voi olla iloinen, surullinen tai välillä vaikka vihainen, ja tunteet saavat näkyä turvallisesti. Me lapset leikimme monenlaisia leikkejä. Tykkäämme rakennella, leikkiä kauppaa, leikkiä eläimillä tai leikkiä erilaisia ammatteja. Leikkiminen on mukavaa yksin, toisinaan kaipaamme leikkiin kaverin. Myös aikuisen kanssa on mukava leikkiä ja välillä tarvitsemme aikuisen apua leikin sujumiseen tai alkuun saamiseen. Koska leikillä on meille lapsille niin suuri merkitys, tarvitsemme siihen aikaa ja rauhaa, jotta leikistä voi oppia mahdollisimman paljon. Tämän vuoksi haluammekin julistaa kaikkiin hoitopaikkoihin ja koteihin leikkirauhan. Haluamme, että meille lapsille annetaan aikaa leikkiä ja toivomme, että aikuiset ovat siinä mukana. Leikkirauha julistetaan alkaneeksi tästä päivästä alkaen.